enää Jaani Pulkka sinne sitten viimeisenä tuolla vajaavetosella BMWllä, niin kuin tästä voisi sanoa, eli vain kaksivetosesta pelistä kysymys. Ja nyt tullaan sieltä ensimmäistä kertaa tuohon lantamutkaan, ja kyllä, näin on. Antro Väättä painaa ensimmäisenä, perässään Marko Jokinen ja Jani Paasonen. Ja Harri Korkiakoski pyörähti. Joo, Harri Korkiakoski pyörähti siinä kohtaa. Ja nyt yleisö, nyt kun Akra tulee pääsuoralle, niin pitää olla sen mukasta, kun Akra miehet huutaa liput heiluvaa. Se on nimittäin niin, että tässä ajetaan kovaa. Antro Väättä. Kipiä autoon, kun mennään sitten suhteellisen rauhallisesti. Mutta näin tullaan tuolta Mäennyppylän päältä ja Antro on itse asiassa ottanut vähän jo kaulaa tähän meininkiin. Marko Jokinen painaa siinä perässä ja Jani Paasonen aika hyvin pysyy tuolla ralliautosta eilen tehdyllä ykkösdivarin crossiautolla kolmantena. Ja nyt sitten, ja näin Antro, Marko Jokinen antaa pikku pysyä ja Antro jää tuonne pyörähtämään. Jani Paasonen ottaa tässä se tuolle rauhallisempi peli ja niin tekee myös Antro käy tuolla lisäleikkeellä. Tässä laittaa sen pois. Siinä kohtaa nyt sitten pelissä neljänneksi. Ari Moppankin taakse. Pitäisi päästä edelleen, jotta vielä olisi mahdollisuuksia nostaa itseään tässä finaalitaistassa. Marko Jokinen siis tällä hetkellä ykköspaikalla Peugeot 207 ja siinä perässä sitten Jani Paasonen tällä Mitsubishi Lancer Evo 6. Ja näin tullaan. Saas nähdä, miten tää homma menee tästä. Marko Jokinen toki johtaa selkeästi, mutta Jani Paasonen on tuossa kakkosena ja Jani on niin on, kyllä tässä on erittäin tiukasta ja kansallista kysymys. Marko Jokinen tuossa saa pidettyä Oulun yllä vielä. Nämä kaksi edustaa sitten Marko Jokinen taipumaan tuon lisäleikellä. Antro yrittää taipua, Ari Moppan päänahtaa. Ja kyllähän tuo fokus lähtenyt suoralle ihan vaan niinku katselemaan Antron takavalla. Marko Jokinen painaa tuolta jo mutkassa alas. Ja mukana myös Jani Paasonen. Ja kyllä tuo Jani aika hyvin pysyy tuossa Markon perässä. Täytyy sanoa, että suorastaan pelottavan hyvin. Näinkö tässä käy, että Jani Paasonen yllättäen tällä eilen illalla Mitsubishi Lancerin ralliautosta tehdyllä Evo 6 menee ja voittaa tämän kilpailun. Vielä yksi kierros jäljellä. On vielä yksi kierros jäljellä. Ja nyt Marko Jokisen viimeinen kierros. Jani Paasonen painaa perässä. Toivottaa kaikki se ja Antro. Näin lipsahtaa Antrolla tuolla kanttareiden päältä ja melkein mennään rengasvalliin. Onneksi ei yhtä kovaa kuin Heikki Kovalainen pari viikkoa sitten. Toi on vaikea sanoa tuosta erosta, kyllä tää vielä tiukaksi menee. Kyllä Jokinen pitää epäselvää. Joo, kyllä tää nyt siltä näyttää, että Marko Jokiselle menee ensimmäinen täydet pisteet. Muutenkin pari kierrosta tullut ihan varpaalla trökkinyt hiljaa kanssa. Kyllä nyt näyttää siltä ja niin se vaan menee. Marko Jokinen on ensimmäisen